Ja Hurrikaani TV:ssä haastattelussa Hurrikaanin uusi hakkuri Pavel Grusajev. Pavel, aloitit Virossa ja Schenker liigassa, mutta päätit vaihtaa Hurrikaaniin ja Suomeen. Minkä takia? No, haluaisinkin pelata Virossa aina, jos voin vaihtaa seura, vaihtaa joukkoja. Kotiin pieni joukko ja ei mitään huvittavaa minulle. 7 vuotta olen pelannut pois Virosta. 7 vuotta järjen ensi kerran. No, tiesitkö etukäteen Hurrikaanista ja Suomen liigasta? Olen pelannut Salossa. 2004-2005. Ja silloin myös Tuukka Anttila taisi olla. Joo, oli mukana. No, mitä muistoja tuosta kaudesta? Jäikö hyvät muistot? Ei huono, sanotaan. No, jos vertaat Suomen mestaruusliigaa ja Viron liigaa, niin missä suurimmat erot tulee? No, minä mietin, että Suomen mestaruusliiga on, mitä sanotaan, Viron liiga huono. Virossa pelaamme Schenkerin liiga 6 joukkoja, mikä Virosta ja 4 Latviasta. Sanotaan, no, meillä on 1 hyvä joukko ja kaikki toiset on ihan samanlaisia. No, oletko päävalmentaja Ville Kakon kanssa jo keskustellut vähän roolistasi? Tänään et vielä saanut pelilupa-asioita kuntoon, mutta ensi viikonloppuna Muuramissa varmasti, niin minkälaista roolia on miehelle luvassa? No, hakkurirooli. Olen valmiina, jos tarvitsee apua, olen valmiina pelaamaan. No, ja loppuun vielä kysymys. Hurrikaanifanit haluaa tietää sen, että onko mahdollista, että jos loppukausi menee hyvin, niin mies on ensi kaudella heti syksyllä Loimalla. Joo, miksi mitte. Tämä olikin semmoinen, mikä toi suomeksi. No, ajattelen, että jos meni hyvin ja porukka meni hyvin ja kaikki tyytyväiset, voin pelata vielä. No, 31 ei ole mitään ikä. Ei ole mitään pieni ikä. Voin pelata täällä vielä. Entä sitten Hurrikaani TV on saanut tietoa, että sinulla on myös vaimo ja pieni poika, 4-vuotias. Poika, tyttö. No, lähestulkoon kuitenkin. Niin, tuleeko he mukana Loimaalle jossain vaiheessa? Voi tulla, seuraava kuuta. Selvä. Hurrikaani TV ja Hurrikaani fanit odottaa innolla ensi lauantaita ja ensimmäistä esiintymistä. Kiitoksia. Kiitos.